menin illalla nukkumaan ja Matti oli sängyssä, kun mulla kesti editoida sen verran kauan. Sitten mä kömmin sänkyyn ja sitten mä ajattelin, että se näki painajaista ja se kuulosti siinä vaiheessa vielä ihan järkevältä, mutta sitten mä olin vaan silleen, että voi ei, että sä oot ihan hiessä ja kaikkea, mimmosta painajaista. No kun mulla on näitä käyttöastioita niin paljon. Mä mitä? No kun tää parta hukkaa naapurit. Ja mä nauroin niin paljon, tai siis ei oo saanut nauraa, mutta kun se oli niin söpö, se oli niin kujalla. Sitten mä vaan silitin sitä ja niin se nukahti taas uudelleen. Sairaan söpö. Tällä kertaa pistin vähän panskuja joukkoon. Mä en oo kattonut normi-tvt pitkään aikaan, koska Netflix, niin nyt mä eilen nauhoitin kaikki ihme mallikouluohjelmia ja huippumallihaussa ja dokumentteja ja kaikki tommosia jänniä. Nyt niitä on kiva katsoa silleen aamulla. Mä en edes tiedä näitä mainoksia. Mä oon ihan pihalla, mitä niin tapahtuu nykyään TV-maailmassa. Ei, mä oon nähnyt tän. Vähän perseestä. Miks tää näyttää näin vanhoja? Sitten myös lapset ilman muistia. Kato, mikä tää mallikoulu juttu on. Niin on, mä tänkin nähnyt. Mut mä en tiedä, kuka näistä voitti. Mä en kattonut ikinä sitä vikaa jaksoa. On mä tänkin nähnyt. Vähän kyllä pettymys. Miks nää näyttää näin vanhoja ohjelmia? Mä katson nyt 5D-lapset ilman muistia. Tää on kaunis taidetta. Mä en tiedä, oot sillä kuvannut näin. Mut tää on ihan mukava semmonen, tää voi nukkua. Tää on niinku niin semmonen darramatto. Ai. Mun nimi on darramatto. Parasta. Tää on vähän sitä juuri.
aina näin. Tule matolle! Älä tule matolle! Minnin elämä. Dream Teamin kanssa tässä matolla hengaillaan. Hei. Ryhmäydytään. Ryhmäydytään. Ollaan hiljaa ja maataan matolla. Tällainen ilta. Mun tekis mieli kohvia. Niin munkin. Ihan tosi paljon kohvia. Tai edes niinku ihan vähän se kohvia. Musta helposti tekee se pieni. Semmonen tilkkanen. Joo, siis niinku. Jäikö sinne kahvipaketti enää mitään? Ja se oli vissiin kaikissa nyt ihan tosi niinku säällä. Saisko siitä edes kahta kuppia? Mennään. Kallista kahvia. Mä jäin nyt bussista pois ja oli tosi jännä koulupäivä. Me puhuttiin tosta galaksin pallosta. Olisi tosi hauskaa päästä juonteeksi. Miksi meidän ovi on lukussa? What? Siis en meidän ovi ole ikinä lukossa päivässä. Paristissa. Se on lukossa jostain syystä. En mä tajua. Tää on ihan paskane. Tää on ihan revitty. Mä oon vähän huono päivä tällä postiluonilla. Oon nyt superluova ja laitoin tän kameran tänne meidän astiakaappiin. Hehe. Mut joo, tosiaan meillä valittiin tänään ryhmät, joissa me ollaan sitten tää koko syksy. Tehdään monikameraa ja kaiken näköistä Ylellä. Ja meille tuli ihan dream team oikeesti. Mä oon niin iloinen meidän ryhmästä. Mä oon tosi fiiliksissä. Ja nyt mä vaan toivon, että mä en olis enää kipeä, koska se oikeesti on ihan perseestä, jos joku on koko ajan kipeä. Se ei pelkästään perseestä mulle, vaan se on perseestä myös muille ihmisille. Ja mä toivon, että pysyisin terveenä, en tiedä, vedä jotain vitamiineja ja jotain. On pakko ostaa kahvia meidän kahvikerholle, koska ei tosta koulupäivästä meinaa nyt tulla mitään, kun meillä ei ollut kahvia. Kukaan ei ole kesän jälkeen ehtinyt vielä käymään kaupassa. Tämän päivän hommia. Lisää raportteja. Pitää tehdä dokkari valmiiksi. Sitten olisi essee. Jos mä niistä selviin, niin sitten. Sitten mulla ei ole mitään hätää. Sitten mä voin aloittaa tämän syksyn silleen puhtaalta pöydältä. Tai silleen, että mulla ei noita vanhoja rästejä kummittelemassa. Tää on ihan sairaan kuuma. Mä en muuten maininnut vielä tästä mun uudesta kännykästä. Tai ei se nyt enää ole ihan niin uusi, pari viikkoa vanha jo. Mut siis. Tää on ihan niin ikinä, oikeesti. Mä en kestä, mä oon niin kikseistä tässä. Mä oon niin kikseissä, oikeesti. Siis tää on siis tää ei oo uusin, tää on Galaxy S5. Ja mulla oli se kolmonen, joka hajos, vaikka se oli ollut mulla alle vuoden. Mut niinku, tässä kestää akku oikeesti koko päivän. Tää on maailman parhain, mä en kestä. Nyt tulee tosi outo valo. Tää. Onks tää hyvä? En tiedä. En tiedä, jaksatko mä pitää tätä kauhean kauan. Näin ehkä.
koulupäivä 2 takana. Odottelen, että Matti tulee töistä. Se oli munkaan tosiaan melkein ihan peräkanaa tuossa keskustassa toisessa bussissa. Mun pitäisi muuten ostaa vihko, siis ihan kouluvihko. Mä yritin tänään etsiä jostain jonkun vanhan, jota mä voisin käyttää korvikkeena. Niin mä löysin jonkun vuodat 2011, eli siis lukiosta, lukion kakkoselta ja jotain. Ihan sika vanha. Oli tosi hauskaa, kun se mä olin kirjoitellut ruotsin sanoja ja meillä alkaa ensi viikolla ruotsi, niin se oli kyllä tavallaan ihan hyödyllinen. Mua ärsyttää, kun mulla on afta. En näkyykö se? Ai vittu. Anteeks. Sattuu ihan sikana. Se on tullut ihan pieni. Mulla on ollut niitä semmosia himo kraaterin kokoisia aftoja mun suussa, mutta toi oli tämmönen pieni. Se vaan ärsyttää. On se siellä. Mun kultani. Sieltä se tulee. Se ei varmaan näe mua, koska se ei tajua, että täältäkin voi kuvata. Kato, kun siinä mä olin just tulossa, niin se oli lukossa. Ja sit se naapuriäijä oli silleen, että mikä vittu on lukossa. Ja sit se yritti jotain ja mä en tiedä sitä lähin pois. Se mä on koputin, vanha ovi. Mä koputin sun ikkunasta. Olin parkkeella ja mä kuvasin tuolta pienestä ikkunasta. Aaaa. Mä koputin, mä en tiedä kuuliks sä. En kuullut. Et kuullut mitään koputusta.